Tätä haetaan. Erikoisjoukkojen leirillä vain vahvimmat pärjäävät. Tämän kokemuksen jälkeen et ole enää sama ihminen kuin tänne tullessasi. Jokainen kokelas on meille tästä lähtien vain numero. Moni voi yrittää, mutta vain harvat läpäisee tämän koulutuksen. Mä haluan ylittää omat rajani ja todistaa, että tätä tyyppiä ei pysty rikkoa mitenkään. Mä oon kauhuissani, mutta mä haluan sen tunteen, että mä olin vahvempi kuin mitä mä uskoin. Jos te luulette tietävänne, mitä teillä on edessä leirillä, te olette väärässä. Jokaisella on murtumispiste ja meillä on 12 vuorokautta aikaa löytää se. Noniin, tampiot. Jos mä käsken kerran vielä, mä revin numeron. Erikoisjoukkojen koulutuksessa pitää antaa itsestään aivan kaikki, mitä sulla on jäljellä. Ylös sieltä nyt! Sä oot tarkkailussa nyt. Se tietää musta kaiken. Me ollaan kuultu ihan helvetin mielenkiintoisia asioita teistä. Minkälaisia te olette ihmisenä? Jos te kusetatte, mitä te puhutte? Tuli todistettu, että ei pitäisi koskaan luottaa kehenkään. Miten te toimitte? Lopettakaa se saatanan itkeminen! Ketä on? Mikä se oli? Jatketaanko? Jatketaan. Mulle sisu on se, että mä tuun selviämään kaikesta. What doesn't kill you makes you stronger. Ottakaa, mulla lähtee taju. Jos mä luovutan enkä... Sä et luovuta. Jos joku on sanonut mulle, että susta ei ole tähän juttuun, niin se on antanut mulle lisää boostia. Sillä ei saa mua perääntymään. Ja sua on kielletty hukkumasta. Apua!